tässä jaksossa. Sä oot vittuun kova äijä ja toivottavasti tää tulee YouTubeen. Oota, älä vielä aukua. Oota. Filmi loppuu. Olettehan kaikki muistaneet harrastaa seksiä vain asennoissa, joissa on 5 metrin turvaväli. No joo. Meillä on Vasapinkaa täällä tämmönen projekti. Me tehdään simaa. Sieltä tulee simaa. Mä itse naapurissa oli tänään tulipalo. Jossain vaiheessa vaan yksi mun naapureista Mitsubishi. Mene. Hop. Mulla on 2 naapuria, mitkä on tunnistanut mut, mitkä on mulla kaverin snapis. Niin toinen niistä niinku asuu tossa tien toisella puolella. Se pisti mulle vaan snapis kuvan, että siellä on paloautoja ja tommosia. Ja siellä oli tulipalo. Noniin, keuli. Soundcheck. Noniin. Jonnet. Polvi! Mitä polvi? Nyt menee simat. Siellä on simat. Ne menee näihin pulloihin. Kyllä vappuna simaa pitää tehdä. Oletko juuri sinä tehnyt simaa vappuna? Siinä on nyt simaa ja siinä ne nyt sitten venaa viiko. Mersu jäi viivoilla Volvolle, millä tuntuu? Kyllähän se vituttaa. On se ihan paska merkki se Mersu. Volvo on besti, sit täällä on tämmönen. Niin, tuolla on tommosia. No ei niin, tää on se nätein auto tässä paikassa. Tänään meidän piti mennä automiittiin, mä ajoin sinne vittu. Mun takana on R34, vaan silleen, että no niin, tästä saa vittu hienoa videoa. Pistän kameran päälle ja tajun, että mulla jäi akku himaan. Ja sitten joudun ajan himaan hakee mun kameraan akun. Ja saatatte kysyä, että Jusu tuttaako. No ei! Mä pääsin tänne takaisin. Mä oon istunut tässä ihan vittun pitkään. Noita tuolla Volvos varmaan tuttaa, kun ne on vittu jumissa siinä. Moro! Päivää! Ei vittu, tää liikkuu! Ei, tää liikkuu vähän. Kattokaa, me päästiin vittu liikkuu. Kelakkaa sitä saatana. Nyt me yritetään löytää se arsi. Joku tarjosi mulle, haluutko avatun oluen? Joo, kiitti vaan bro. Hei arsi, haluutko avatun oluen? En mä avattua, kiitti. Jerry tietää! Mitä YouTube? Jerry tietää! Hyvää päivää! Ai oo ihan tähti! Otitko video jo Hondasta? Hondasta? No arsi, onko hienoja bemareita? Onko toi hieno bemari? Siis bemarit vois kaikki laittaa vittuun puristuksiin. Sä oot ihan väärässä mun mielestä. Toi on väärä mielipide. Hei, nyt turpa kiinni. Kuka tuli veneellä miittiin? Sano jotain tosi diippiä ja inspiroivaa. Mä haluun lisää kaljaa. Oota. Älä vielä aukua. Oota. Filmi loppuu. Tää on loppuun. Ostakaa Honda Civic. Rekkari on JJ. Ei tää ois myynnissä. On tää myynnissä, sä haluut tää myynnissä. JCC. 467. 467. Selvä! Sit kuva Civickiä. On hieno, ei oo penkit paskana. Bro, amis. Miks siinä on poliisivalot? Kattokaa, Mersu vuottaa. Arsu, mitä mieltä oot? Joku kuusi siihen. No vieressä Camaro, mutta kyllä T-Sport Yaris, niin sillä tällä pätkittiin tänään viivoissa ja on muistakin siisti. Löytyy 6 tuuman supparia penkin alta piilosta, ja ettei tuu kateelliseksi pitkään. Ja sitten on asiatummennukset, ei oo kuplia yhtään, älä kuvaa tarkemmin. Se on siisti peli. Älä nyt supraa liikaa. Sano jotain tosi diippiä ja inspiroivaa. Diippiä ja inspiroivaa. Minecraft on hyvä peli. Arsi, mitä mieltä oot? Onko Mersu ruosteessa? Ei, se on hyvä auto. Hei, Niilo. Niilo, kiitos paljon kanssasi ja synttärit. Muistakaa tilata Jusun kanava, tykätkää videosta, nää on huomioon. 5/5. Moi! Moi! Mitä pojille kuuluu? Ei täs mitään. Joo! Moi! Mitä sä haluut kertoa mulle? Ei, kun sun pitää kertoa mulle jotain. Mä oon Aatu. Mä oon 2 viikon päästä 20. Ja sä oot söpö. Sä oot söpö ja Ikaalinen! Sä oot vittuun kova äijä ja toivottavasti tää tulee YouTubeen. Hei, kato, täällä olisi hykäleille kaveri. Täällä on 2 pulua. Niin meitsi nyt nappaa toisen näistä. En saanut kiinni. Puuhan näkee. Tää
säästä vettä, juo olutta. Tai jotain, no siis pitää sen, että kaljaa juoda, ei sitä muuta hauskaa oo. Minä urheilis, joku luhtaa kaloreita. Minä vappua! Hyvää vappua kaikille Jusun seuraajille. Letka näyttäis lähtevän, mut eipä lähekään. Anna oot sä juonut tota ennen? En. Anna arvostelu, se on ihan vettä. Ja siis Topi on kuskina. No. Siis maistuu oksennukselta. No mun mielestä ei maistu oksennukselta, mutta helvetin vetistä paskaa se on. Vetistä oksennusta. Vetistä oksennusta. Jos oot juonut pysty vettä ja oksennut, niin se maistuu tolta. Selvä! Pompulla, pompulla. Jusu! Jusu Jani! Menkäähän kaikki seuraamaan. Uhuh. Homma toimii ja peitto heilu. Teillä on pojat siisti siviikki. Vittu mä löysin täältä jotain tu jätkiä. Sanoo. Mitä helvet? Tu siisti siviikki. Jaa, kiitti. All right! No mun puhelinkin soi. Tää on se typer. Äiti soittaa syömään. Aa. Ei se... Jätkillä on siisti siviikki. Kiitti. Ihan viimeisen päällä. Jep, tää on se typer. Tää on muuten just se V-tekki. Jep, V-tekki. Sai just kuulla, että siis Matti olisi ollut Tampereella, mutta meitsi vaan missas se. Juu, siinä oli automiitti, käytiin äijien kanssa vähän tuolla Mäkkärissä ja siellä oli hyvin humalainen Jonne, joten terveisiä sille hyvin humalaiselle Jonnelle, joka tuli kysyä multa hyviä kysymyksiä. Tämän videon piti jo loppuun, mutta niin lähellä 8 minuuttia, että mun pitää nyt puhua tähän loppuun jotain akuutisti. Autoääniä, brum brum autoääniä, brum brum autoääniä, brum brum autoääniä. Tietääkö kukaan, kellä Valkeakoskella olisi kova ääninen mersu? Koska mun äiti sanoi, että joku musta mersu, missä on kovat äänet, ajaa aina meidän kämpän ohi. Kun Olavi menee ovelle kattoo, että onko se mä, niin mä haluaisin tietää, että mikä moottori siinä mersussa on, että onko sen äänet niinku edes lähellä Volvoa, että tunnistaako se mun Volvon moottorin äänen. Koska se kuulemma menee sinne niinku kattoon aina kun ajaa joku Volvo ohi. Olisiko sen äänet edes lähellä mun Volvon ääniä. Kiitos kun katsit ja jätä tykäys.